Mites homma alkaa olla pulkas? Noin. Kiitti. Oho, hyvä synttäri vaan sulle. Sä tsekkasit kassa. Joo. Muista sit sammuttaa valot, kun lähet. Sä lähdösi? Joo. Kui? Sä et oo kilistellä. Ois kiva, mutta me sovittiin, että me tehdään Iidan kanssa ruokaa tai tilataan. Tai jotain. Kahvia? Miksei? Stressaavaa nämä terveyshuolet ja se, että pitäisi äkkiä keksiä joku uusi gradun aihe, että voisi valmistua ajallaan. Mulla on ihan liikaa opintolainaa jo nyt. Miksi uusi aihe? Tiedätkö sellaisen syöpätutkijan kuin Sirkka-Liisa Paju? Kansainvälisestikin tosi merkittävä. Joo. Mä haastattelin sitä, mutta se kuoli kesken mun gradun teon. Siltä jäi uuden syöpähoidon kehitys kesken. Ja nyt se mun aineisto on ihan vajaa, koska mä en ehtinyt tekemään täydentävää haastattelua. Ja nyt sitten ilmestytään lääkäri. Pään viipalekuvauksessa ei näkynyt mitään erityistä. Mutta toki sun oireet on varmasti ihan todellisia. Mutta onhan sille pakko olla joku syy, että yhtäkkiä puolikehoa puutuu. Se on varmaan aika tylsä kuulla, mutta liikunnalla, mielekkäällä tekemisellä, unella pääsee aika pitkälle stressaavassa elämäntilanteessa. Haluat vaan päästä musta eroon. Mitä? Pitää alkaa lenkkeilemään. Aiot sä laittaa ton päälle? Joo. Eikö se sininen, mikä sulla oli viime jouluna, olisi paljon kivempi? Toi on jotenkin niin kauhean... Kyllä sä tiedät. En tiedä. No vähän tolleen... Tiedätkö? Sulla on muuten tosi kiva mekko. Kiitti. Mestari. Mun itse asiassa piti laittaa yksi toinen, mutta Vielä. Lauri pakotti mut vaihtaa. Tai eiks niin, Lauri? Mitä? Eikö sitä vaan, että just ennen kuin nää tuli, niin sä pakotit mut vaihtaa tämän mekon, koska se toinen oli susta liian paljastava. Siis kelatkaa. Eikö sun läppä? Mä en kyllä nyt tiedä, mistä sä puhut. Siis joo, kyllähän sä nyt muistat. Tuossa vessassa äsken sanoit. Hei, Kerro kaikille. hei, tää on nyt vaan joku tosi huono vitsi. Lauri sanoi, että sitä ahdistaa. Mitä te ajattelette, jos mulla on liian horomekko päällä? Ota nyt kasvoillesi se sama ilme, jonka harjoittelimme. Hyvä. Seuraavaksi otamme tilan haltuun. Luo katsaus oikealle, sitten vasemmalle. Hyvä. Olet ottanut tilan haltuun. Olet valmis lähestymään haluamaasi ihmistä. Seuraavaksi harjoittelemme fyysistä. Hei! Anteeksi! Anteeksi. Tässä on käynyt nyt väärinkäsitys, kun noi irtokarkit. Sä veit ne kaikki. Ne on mun lempikarkkeja.